Kääntöä Lastikka toteaa, että ei ole selkeää ylivoimahyökkäystä. Pallo alas ja uudestaan Lastikalle ja Aaro Helin vie Klassikin 1-0 johtoon. Hän päivystää keskustassa ja Ville Lastikka kääntää kyllä hyvin viime hetkellä. Vielä tuona laukaisu uhkansa syötöksi. Sen Ville Lastikka osaa ja Aaro Helin osaa maalinteon. Lastikka pelaa tämän tilanteen äärimmäisen fiksusti. Oilers pakka putoaa alas, löytyy tila Laitilalle. Sen jälkeen Heli tekee liikkeen ja aivan selvä asia, että kun Lastikka tuolta pääsee kävelemään, niin sitä laukausta katsotaan paljon pois. Heliniä ei katso kukaan, tai vaikka katsoisikin, niin ei ehdi kyllä mitenkään sitten enää kyytiin. Ja todella hyvä lava. Jesperi Lindfors. Lindfors edelleenkin, Salo perässään, Lindfors vaihtaa puolta, suojaa palloa ja tulee sieltä vielä loistavasti esiin 2-1 Oilersille! Ja Heikki Iiskola laukoo tasoituksen. Siinä ei enää lähdetä siirtelemään, vaan painetaan pallo rysään ja lukemat 1-1. Jesperi Lindforsilta aivan erinomainen peli omassa päässä paineen alla. Classic ei saa riittävää painetta Lindforsille, joka pääsee sieltä kääntymään. Pelaa rohkeasti, pelaa Iiskolan vauhtiin ja Iiskolan Pekkari tulee mukaan prässäämään. Lindfors on maalin edustalla ja sinne menee. Näyttää logoa, katsokaa tätä ja Oilers iskee 2-1. Klassikin puolustus joutuu ongelmiin ja hyvä on maltti Lindforsilla. Odottelee ottaa itselleen vähän lisää tilaa, pieni veto siitä taaksepäin tähän malliin ja sitten tarkka sijoitus ohi Torisevan. Hallussa, Larte liikuttaa Jesperi Lindforsille, Lindfors kokelee kaukaa ja Aaro Astala on irtopallolla ja tinttaa sen perille asti. 24-51 ja nyt on sitten Tyly Oilers kentällä. Käyttää Justus Kainulaisella ja sen jälkeen pallon Rasmus Kainulaisen kautta Justus Kainulaiselle, loistava paikka ja Arttu Haapala niittaa 4-1. On ollut Haapalalla paikkoja aikaisemmin, mutta tätä mies ei enää sitten jätä käyttämättä. Ja siitä tulee hänelle hänen uransa ensimmäinen pudotuspelimaali. Hyvin simppeli. Iskola Lindfors. Astala löytyy keskustasta, 3-2 tulossa ja sitten on Larten paikka ja 5-1. Näin kääntyy pelin suunta ja Joona Larte on seuraava pelaaja, joka onnistuu maalin teossa. Se on Lartelle 3. maali näihin pudotuspeleihin ja jälleen mennään vauhdilla toiseen päähän. Hetkellinen 3-2 on pian 2-1. Se osuu Tykkyläiseen ja käännön paikka on Oilersilla. Heikki Iiskola. Larte tulee mukaan. Iiskola kokeilee itse. Larte taistelee pallosta Salon kanssa ja Heikki Iiskolahan se sitten lopulta riistää. 6-1 Oilersille. Aivan täydellinen tyrmäys vierasjoukkoelta. Ja nyt sanotaan jo, että Klassikin puolella tässä hetkessä. Tilaa laidasta, syöttää Lastikalle. Lastikka, Koskinen vielä poikittain. Helin ja sieltä tulee kavennusmaali. Albert Koskiselta hyvä maltti ja Aaro Helin onnistuu tänään toistamisen. Classic 4 maalin päähän. Siinä on hyvä maltti, hyviä liikkeitä ja ennen kaikkea tuo Albert Koskisen syöttö, joka sitten puhkaisee Oilers viisikkoa ja Aaro Helin pääsee tuulettamaan 15 kertaa. Rasmus Kainulainen ja Justus Kainulainen menossa läpi. Justus Kainulainen rystyltä ja pallo maaliin. Meneekö jopa 2 tolpan kautta? Menee tai ei, niin on hieno viimeistely Justus Kainulaiselta. Todella rauhallisesti tuollainen pikku rystytsippi ja mielestäni se menee 2 tolpan kautta maaliin. 7-2 Oilersille kuin sinetiksi 2 tolpan kautta. Tätä tulee täyteen sitten jo kaikki lasketaan. Salo kokelee kaukaa ja seuraava maali. Sen tekijänä on Eemeli Akola, joten nythän tässä tilanteet muuttuvat sitten tiuhaan ja Eemeli Akola liittyy maalintekijöiden kerhoon. Ei mene kuin parikymmentä sekuntia edellisestä ja jälleen joku saa tuulettaa maalia. Siellä pallo osuu matkalla. Pekari Järviselle, Järviseltä huolimaton syöttö Alpo Laitila ja 4-7. Jo
markkinat tai on finaalit. Aivan sama. Classic tekee saman tien seuraavan kavennusmaalin. Järvisellä keskialueella syntax error ja sen jälkeen Alpo Laitila pääsee yrittämään ja laukoo tarkasti Classicin 3 maalin päähän. Katsokaa Ville Hietarannan liike tuossa. Hän hämää, että ottaa pallon, vie yhden Oilers-pelaajan mukansa ja Alpo Laitila pääsee taustalta iskemään. Ville Lastikka. Lastikka Aaro Helin. Helin laukaus päin Kainulaista. Astala odottaa ja sen jälkeen lähtee heitto ja se on siinä tämän illan osalta. Aaro Astala 8-4, 35 sekuntia jää vielä kelloon. Ja 4 maalin ero vierailija Oilersille. Se olisi mennyt maaliin tai ei Niko Salosen kosmetiikkaosaston sitten vielä ottaa tähän mukaan. Hieno yksilösuoritus Niko Salolta ja sillä maalilla vähän kaventaa tilannetta 5-8 ja kelloon jää vielä 5 sekuntia. Ottelun kannalta ei niinkään suurta merkitystä. Niko Salo Highlights-pätkien tekijöiden kannalta kenties merkitystä, sillä tuollainen siihen mahtuu. Hienosti kiepauttelee itsensä maalin eteen ja Justus Kainulainen kuluttaa sen sekunnin tällä tavalla ja Oilers voittaa 8-5. Melkoinen ottelu ja kyllä oli 40 minuuttia todella vahva Oilers.